Terve kaikille! Mä oon täällä ensimmäisen suomenkielisen Let's Play-sarjan kera. No mä en oikein keksinyt mitään muuta pelattavaa kuin Minecraft, joten no... aloitetaan sillä sitten. Ja käytössä on DokuCrafti. Tekstuuripaketit. Kosat. Ja sitten... tai jättää tää englanninkieliseksi. Kaksi valmiiksi tehtyä maailmaa, toinen rakennus ja toinen sattumanvarainen. Pelisarja, mitä tein ihan huvin vuoksi, aloitetaan uusi. Mitä se milloin mulla on selviytyminen? Maailman nimi. Mikä olisi maailman nimi? Mä en keksi. Laitetaan vaikka... Ei. En mä sitä viitti käyttää, kun sä tarkkoi jotain copyright-lakia. Tässä menee sit 2 minuuttia, kun mä edes keksin jotain. Juman kautta. Okei. Hitots, laitetaan vaan. No mitäs tähän kirjoittaisin? Kokemukseni mukaan mitä härskimpi lausit tähän on kirjoitettu, suurimmalta on siis sitä parempi maa on ilmestynyt, mutta koska nyt yritän välttää suurimpia härskejä herroja tässä, niin tämä on vaikka. Vaikka. No, katsotaan mitä sitten tällä saa aikaa. Ja se heittää minut keskelle 6 metsää. Okei. Katsotaan se ensin vähän. Tuo pitää pistää normaali. Laitetaan tuossa nyt joku 5 prosenttia, ei mitenkään paljon tää jo puoleen. Mitäs tää näyttää? Joo, mitä jos jättää ton näkökentän ihan normaaliksi, koska muuten silmäni sekoavat. Siinä jo susi valmiin. Se on. Joo, mä annan sen listien nuo lampat sitten. Mä en ainakaan tarvitse tehdä mitään villan hankkimisen suhteensa. Jos ne onnistuvat tappamaan kaikki lampaat. Sitten mun ei tarvii hoitaa suurimpia töitä, koska olen laiska ihminen. Joo. Kimppuun pojat. Niin. Tapattelin huomattavasti nopeammin kuin minä, joten annan teidän hoitaa kaikki duunit. Hyvä, kun villit sudet eivät hyökkää pelaajien kimppu, mikä on. Saattaa aiheuttaa jotain pieniä kyseenalaisuuksia, mutta ei... no, kyllä sitten siitä telaa. Okei, ja seuraavaksi puuta. Ai, siinä olikin jo harmaa kerroa. Tumman harmaa. Korjaus. Kuinka mä oikein aion tehdä tätä videota nyt? Mähän sanoin, että aloitan jonkun suomenkielisen Let's Play-sarjan, joten... mulla on vaikka kuinka monta vaihtoehtoa.
Mutta yksi sellainen, mikä olisi niistä ollut kaikista parhain, vaatii sitä, että mä pelaan kyseisen pelin läpi. Niin, että saa sen korkeimman vaikeustason avattua. Mä en nyt tarkalleen muista, että onko minulla se jo valmiina jossain vai ei. Joten aloitetaan nyt Minecraftilla vaan sen aikaa, että mä saan nyt hoidettua sen valmiiksi. Toinen Let's Play-sarja tulee olemaan todennäköisesti GTA 4. Koska mä en oo saanut... Niin... Mä laitoin varmaan sivulle, että GTA 4 tai sitten klassikot 1 ja 2. Ja sitten se ykkösen lisälevy, mikä oli vaan yksi ainoa lisälevy siihen ensimmäiseen peliin. Harmin paikka, että sitten sitä pitää käyttää emulaattoriohjelman pohjalta. Ja Fraps ei tue kyseistä ohjelmaa, mikä sattuu olemaan DOSBox niille, jotka haluavat tietää sen. DOSBox on siitä hyvä, että sillä voi pelata periaatteessa kaikkia mitään vanhoja DOS-käyttäjärjestelmää kaipaavia pelejä. No taitaa olla vaan 2 tai 3, jos lasketaan 4, sanotaan 4, jos lasketaan, jos kokeillaan uudestaan, jos lasketaan ne 2 vanhaa GTA-peliä mukaan. Ei hetkinen, ei GTA 2 käyttänyt DOS-järjestelmää, se oli ensimmäinen, mikä käytti Windowsia. Ne 2 ensimmäistä tarkoitin todennäköisesti aivoissani, mutta mä unohdin sanoa sen oikein. Niin... mitkä se nyt taas olikaan? GTA 1 ja sitten sen lisälevy, mutta todennäköisesti tarkoitin niitä. Härsyttävää. Tiedät, että olet sekaisin, kun sinun täytyy korjata omia puheitasi. Tai ainakin tiedät, että olet tehnyt virheen, jos aiot korjata omaa puhettasi. Ei, on tekemään sitä melkein jatkuvasti. Niin, ja sitten koko tämän saljan ajan. Okei, mä nyt oon selittänyt tarpeeksi, niin... Tarpeeksi! En puhu paljon, joten kieli asuu vähän perseellään. Minkä takia en oikein puhu paljon? Puhun kohtalaisen vähän englantia, sitä on tullut puhuttua, mutta ei mitään suurempaa. Ikuisesti yksin. Tyylinen ei jätkä, no sille ei voi mitään. Okei. Okay. Katsotaan vielä tämä puu. Voisin sitten yrittää etsiä jotain hiiltä. Sitten joku paikka, mistä voi alkaa kaivamaan edes saa ainekset. Tulisiaan. Vai mihinköhän se on nyt käännetty? Mä katsotaan jenkin. Katsotaan. Laitetaan. En tiedä, että mihin se on käännetty, mutta täällä on... Mä käyn tässä modi, mikä periaatteessa antaa, kun olet tehnyt tarpeeksi näitä NS-pahoja tekoja, se antaa sinulle sanotaan nyt vaikka, että apulaisia, jotka tekevät kaiken rankan työn sinun puolestasi. Mä en oikein tiedä, se ei taida olla yhteensopima niin kielipaketin kanssa. Muuten hyvä modi, tai muuten ehkä jos mä löydän sen sivun jostain, mä pistän sen päähän. Mutta se tekee tästä vähän liian helppoa, koska sun ei enää tarvitse tehdä mitään muuta kuin istua paikallasi ja olet saanut tarpeelliset esivaatimukset, että saat sitten mestarin kepin. Orja piiskunin keppi. Niin sitten siitä lähtee. Silloin sä oot saanut se orja piiskunin keppi, niin sitten vaan käsket niitä pieniä apupoikia. Tai pakkotyöläisiä, sanotaan nyt pakkotyöläiseksi. Ja käsket pakkotyöläisiä tekemään kaikki työn puolesta sen, kun vaan istut ja laiskottelet. Eikä siinä mitään muuta ole, se tekee tästä vähän liian helpon. Mutta ihan tämän pelaamissarjan takia meidän nyt pitää sen. Etten taida vielä ihan ottaa niin sieni. Lainen sieni.
tässä tekstuuripaketissa se punainen, se on todennäköisesti sama punainen sieni, ja sitten on sinistä on niitä ruskeita. Mm. Mä oon suolla. Okei. Okay. Mikä savea. Vihreitä vettä. Vihreitä vettä! Todella kova pinta siihen umpeen ehtiin. Viidakkoon! Tervetuloa viidakkoon! Kasvaaks tuolla sieni? Kas! Mun piti taas tehdä. Mä taisin sanoa, että piti mennä etsimään hiiltä, mutta menin taas. Unohdin koko asian. Jätin, mulla on... tehdään pieni korjaus tässä. Joo, se on. Ja se käytän tätä light-pakettia. Se tekee tästä pikkasen... Mikäs se oli sopiva sana? Se on, että se ei tee siitä liian... liian räikeä. Sanotaan nyt vaikka, että tämä ei tee siitä liian räikeä tää justiinsa siinä kultaisella keskilinjalla. Joo, siinä oli siellä. Missä se possu on? Tiesi, että tässä oli... Mä näin, että tässä oli possu. Mihin se meni? Rö, missä sinä olet? Possuja puissa. Joo. Kuten sanoin, silloin kun pelasin sille Kakkukraftin servillä, kun ja sain omenia 6 puista, en yritä loogisoida tätä. Että löydän possuja puista. Vittuako sinä pyörit siinä? Raakaa porsaa on kyllä just nami. Okei. Tarkoitus oli löytää hiiltä jostain. Tai todennäköisesti jäädä hiilestä paitsi, ellei mä pääse nyt pois täältä. Mä en mene sekaisin uudestaan. Ai voi herra jestas. Mikä takia täällä on nyt näin hiljaista? Ja se huono, tässä kämpässä. Minkä takia täällä on näin hiljaista? Yleensä kun mutsi lähtee töihin, koira jää vikisemään oven viereen. Se on aika hiljaa. Ja todennäköisesti nukahtisi ja jäi vahtimaan. No, ei voi mitään. Enkä mä todennäköisesti löydä mitään hiiltä tai jotain. Ennen kuin tulee pimeätä, joten todennäköisesti joutuu tekemään... trooppisen puun kasvin taimi. Yksi trooppisen puun taimi ja sitten 4. Okei, mun on nyt keksittävä jonnekin joku semmonen paikka, mitä... Saakeli! Toi oli reaktioaikaa, toi oli täyttä reaktioaikaa. Juman kautta. Mä sit tiennyt, että on jo näin pimeetä. Helvetti. Okei. Jokin, mihin mä pystyn nyt edes rakentamaan nyt tämän pienen turvalaatikon. Sanotaan sitten turvalaatikoksi. Saatri. Okei.
Tässä taitaa olla sen verran tilaa. Tehdään ensin punkka. Missä se on? Tuossa. Sitten käytetään lautoja. Kyllä näin mitä. Videoasetukset, kirkkaustunnelmanne, ja se on lastas joutunut näköjään laipäänsä puolien väliin, ja se auttoi suuresti. Ainakin näin jotain. Toivottavasti mikään ei listi minua sillä aikaa, kun olen täällä. Ei, hyvä. Ja kirkkaus. Mahtavaa. Ehdään tarpeelliset työkalut tästä. Puretaan niin pieni sattumavarainen suojamme ja painutaan helvettiin tästä. Toivottavasti mitään sen suurempaa ei ole ilmestynyt, ei muuta kuin tuolla näkyvä olevan luupää. Ja sanon luurankoja luupääksi, joo. Minkä takia mun kieleni on aina solussa? Mulla ei oo mitään helvetin ajoa. Varmaan sen takia, koska mä en puhu paljon. Mä taitan nyt toistaa itseäni. Ei tehdä niin. Tää on niskaan koske. Ja me on näin, että me olevan valtameren rannalla. Mikä on aika paska juttu, koska... Toivottavasti minä en edes saarella. Nyt en pidä siitä ideasta. Toivottavasti löytyy jonkin sitten paikka. Sitä saattaisi jonkin verran hiiltä. Ei ole tuollakaan. Joskus hiiltä saattaa ilmeisesti olla tuollaisen lampien pohjaan. Kurpitsalla ei periaatteessa tee mitään, kun tehdään kurpitsalyhtyjä. Ihan vaan sen vuoksi, että saa olla kurpitsoja ja sitten pystyy alkaa viljelemään niitä, niin mä sitten otan ne. Ei kyllä paljon mitään tee niistä, ei pysty tekemään piirakkaa. Mä en ole ikinä maistanut kurpitsapiirakkaa. Kuulostaa ainakin syötävältä. Paremmalta pikkasta. Possuja. Edäs vaikka se puumiakka nyt sitten saman tien, että tehdään kaksi. Jotenkin on sitä. Jossain välissä hajottamaan sen. Hei, possu. Prui. Prui, possuset. Prui, possuset. Niin. Ei mitään. Voi olla tosissasi. Tänne senkin pieni vaaleanpunainen. Siitä tuli. En tiedä minkä takia vaan tuosta possusta tuli lihaa. Yes, hiiliä! Sinä, siinä, just. Tänne, nee. Oho. Tää nuo kaikki, jos sitten on saatu ilmestymään niin laiskaksi, alan käyttämään sitä liitettyä modia tähän. Tää näyttääkin kohtalaisen hyvältä aloituspaikalta. Minkä takia mä en ilmesty tässä, ja tässä näin kolvar... Wow. Kaniani. Mikä oli tän, mikä Ravin suomenkielinen nimi tässä oli? Joo, mutta ainakin siellä näkyy olevan rauta tuossa seinässä. Tuolla lisää. Lähdetään ensiksi vaikka keräämään tuosta nuo hiilet pois, ja sitten aletaan rakentamaan. No,
Hakuidea oli pistää vähän musiikkia soimaan, mutta... Haskettu siitä, että Fraps laskee sen osaksi videota, niin mä en viitti pistää sitten mitään tähän. Ei siitä syystä, että saattaisi rikkoa mitään copyright-lakia, vaan siksi, että minä kuuntelen joitakin... En välttämättä kuuntele musiikkia vai jotain. Esiä podcast-käännös ja... periaatteessa jotain täysin seinähullua, joten... Joo. Ei mennä selittämään sitä sen enempää. Et voi olla tosissasi. Tippuuko ne kaikki tuonne? No, ne mitkä oli tällä pullolla ainakin. Voi juma! Okei, saanko mä ikottua tän? Saan. Mites mä lähtisin tätä suunnittelemaan mukulakiveä tähän? Mä saan otettua nämä, edes nämä. Sitten, vau. Wow. Pakko saada tää valmiiksi ennen kuin sitten alkaa tulemaan. Alan kuolemaan nälkään tuon näköjään. Himmeä pallo. Eli se on varmaan jotain siinä. Yhden pykälän, tai yhden puolikkaan pykälän tasolla. Sitten 5, 6, 7, 8. Sitten masuuni, sehän se on, masuuni, onko? Ei? No kohtaan se nähdään. Sitten yritin muistaa sen suomenkielisen nimen sille tuli siellä. No, tehdään se nyt nimittäin. Minkä takia mä piskin sen? En tiedä, en tiedä. Älkää kysykö. Jumalauta, älkää kysykö. Okei. Okay. Hajamielinen herrasmies pelaa Minecraftia. Vähän kirjoittaa tämän siksi. Ai, se on nyt vaan uuni. Okei. Okay. Niin, sillä on ollut niin monta nimeä, niin en aio edes kommentoida. Missä hiili on tuossa? Täältä taas löytyy siemeniä aika paljon. Pistää vaikka varmin sitten menemään. Mitä tarvikkeet siihen? Voitko tasoittaa tätä aluetta tästä sillä aikaa, kun tuo paistaa possun kyryksiä. Ai, mähän voin kanoja siihen lisäksi. Ja nyt alkoi tulemaan näköjään kuolemien jälkeen. Okei. Okay. Ja paljon näin palauttaa. 4. Elikkä 2. Siihen jää. 1 tilaa. Tuolta tulee tuo. Sitten rankaa kanaa siihen. Rankana piti muistaakseni palauttaa 2. Ja tuolla on lisää possuja. Elikkä päästetään heidätkin kärsimyksistään. Heidät, ei kun ne. Eli opillisia ongelmia. Onko? Pakko olla. Ai se onkin. Eikä se riitti just sen niille kahden kanan palan. Tää muistaakseni panotti vaan 2. Eikä sinne ja niin raakaa porsaan kyrjystä. Siihen yksi lisää. Oliko siinä kaikki elävät? No sitten tässä. Missä? Oops, joo. Tehdään tälle näin, että vesi menee kohtalaisen tasaisesti tässä. Sitten, kun se 1 ja 2 on 2.
jostain syystä mulla on hirveän hinkoinen tehdä kaikki asiat niin symmetrisesti kuin mahdollista. Elikkä, jos tuo on tästä menee kävelytie, mikä sitten tarkoittaa, että se menee sitten noin. Oliko nyt jo pimeä? Joo. Tätä on jatkunut jo... Mitä? 26 minuuttia. Joo. Elikkä... Ai helvetin. Okei. Tämä rakennetaan nyt tähän. Tämä meidän aloittajain talo. Mennään tästä vähän. Kauniimman näköinen edes sen takia, että siinä olisi taas tämän pitäisi olla. Tuohon tehdään ikkuna. Tuohon 3. Tähän 2. Yhtään soihtua. Tää on nyt ne valmiiksi. Ennen kuin mitään creeperia pahempaa ilmestyy tänne. Otan yksi jokaiselle keskikohdalle. Hyvä, mukavaa tasasta. Jättää nuo kolot nyt vaan mullalla. Minkä takia se ilmestyy tällä puolella? Ei mitään haittaa. Ja sitten katto. Ja nyt tuosta lautoja sitten, niin mä saan esimerkiksi katon rakennettua tähän. Hitto. Perse. Okei. Toivottavasti mitään ei ole vielä ilmestynyt. Ah, se oli vaan kana. Siinä kulki joku. Oli aika raskas. Aika raskas ääni. Okei. Okay. Nyt sitten, koska se jeni ilmestyi zombi, minä en pysty nukkumaan, koska se ilmeisesti sanoo. Ei sanonutkaan. Nukutaan silti miekan kanssa, katsotaan mitä tapahtuu. Ei mitään. Hyvä. Okei, ensimmäinen osa on sitten ilmeisesti loppu tässä. Trailo puolen tunnin video vähän riippuu, että saanko mä pistettyä sen YouTubeen, ellei tai edes tehtyä sen valmiiksi, koska Vegas ilmeisesti vihaa jokaista videota, joka on vähän enemmän kuin puoli tuntia. Joten, vähän niin ja näin, niin ja näin. Okei, eli ensimmäinen osa suomenkielisestä Minecraft Let's Playstä.
Mä oon ollut Val the Knight, eli Vallu kavereille, tai Val, vähän riippuu siitä, että kuka ne sitten sanoo. Ja mä tavataan seuraavassa jaksossa, joten syökää kanavalla, tykätkää tai miten se nyt menikään. Mä yritän nyt kääntää kaiken mahdollisen, mitä YouTubesta löytyy. Okei, eli tykätkää videota, jättäkää kommentti, subatkaa, jos haluatte, koska minulla näkyy olevan kohtalaisen monta katsomista Suomestakin, joten ne, jotka haluavat katsoa minua, tai kuulosti vähän sekaisin, kuulosti oudolta, mutta silti. Subatkaa kanavalle, jos haluatte, ei mikään pakko, tai olisi kiva, että olisi vaan muutama kuin pari friendiä, mitä siellä on, joten okei, kuten olin sanomassa, näkemisiin ja seuraavaan kertaan. Moi moi!